Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Nyt Ali, vieraamme Ilkka Taipale täyttää 80 vuotta. Onneksi. Tervetuloa. Kiitos. Ja onneksi olkoon. Vankien, asunnottomien ja narkomaanien ja alkoholisten ystävä. Ja kaikkien syrjäytyneet. Mulla tulee kätippalinssi. Ystävä. Mutta nimen Ilkka mä sain kahdesta syystä. Silloin oli Stalingradin taistelut käynnissä ja Suomessa sota ja tietenkin pelättiin. Ilkka tulee tietysti Jaakko Ilkasta. Jaa. Ei oikeutta maassa saa, ken itse sitten ei hanki. Parempi orjan elämää on kuolo hirsipuussa. Mutta jos olisin syntynyt 2 päivää aikaisemmin, Hilkan päivän, niin minun olisi pitänyt olla tyttö. Oli poika. Joo. Eli sä oot syntynyt sota vuonna 1942. Kyllä, joo. Kyllä, silloin mun isovanhat meni naimisiin. Joo. Sut tunnetaan tämmöisestä liikkeestä kuin marraskuun liike. Kerro vähän siitä ja mistä se tuli? No kyllä siinä monta juonetta oli, mutta keskeinen tietysti, että valmistumme 66 lääkäriksi ja ensimmäinen työpaikka oli Hesperien sairaala. Ja se oli sellainen poliklinikka, että kuka tahansa saattoi kävellä sisälle. Kaikki asunnottomat, epileptikot, huumeiden käyttäjät, joita oli vain 200, me tunnettiin kaikki. Ja neurologisesti vammaiset. Ja se oli auki, walk-in poliklinikka 24 tuntia. Ja pakkasella sitten porukka sai nukkua siellä myös, vaikkei mitään muuta vaivaa ollut. Ja Medicinan lehdessä olimme tehneet numeroita jo asunnottomista ja alkoholistiparantoloista ja vankiloistakin. Ja olin ylioppilaskunnan kulttuuritoimikunnan puheenjohtaja ja järjestimme laajat paneelikeskustelut niin sanotusti poikkeavista ihmistä. Silloin puhuttiin Ruotsin mallin mukaan poikkeavista vangeista, koulukotilapsista, alkoholisteista, niin sanotusti työtä vieroksivista, työttömistä ja näistä, jotka oli työlaitoksissa. Ne oli tupa täynnä silloin. Ja sitten sosiologiasta tuli Klaus Mäkelän, Ketil Brynin, Lauri Erikssonin toimesta. Toimitettiin kirja Pakkoauttajat. Silloin yleensä ihmisiä autettiin pakolla. Vankiluku oli yli kaksinkertainen nykyiseen nähden ja jopumispidätyksiä oli älytön määrä. Koulukodit oli aivan hirveitä. Voin jonkun jutunkin kertoa, jos halutaan. Ja oikeastaan me nähtiin se kurjuus Hesperian poliklinikalla ja lähdettiin sitten liikkeelle ja keksittiin tämä marraskuun liike. Siinä oli nämä sosiologit ja juristit ja lääkäreistä muun muassa Klaas Andersson hyvin keskeinen. Bua Alfors oli itse CP-vammainen, tuli ensimmäiseksi puheenjohtajaksi ja Klaas sitten toiseksi. Ja syksyllä me oltiin oltu tietysti yömajoissa käymässä, niitä oli 4000 ihmiselle Helsingissä. Pommisuojista päästiin sentään ylös vuonna 50. Muistaakseni vuonna 52 tai 3, mutta silloin oli suljettu Etelä-Makasinin kadulla Kasarmitorilla 500 paikan yömaja, eikä rakennettu uusia. Ja kavereita kuoli 40 kappaletta pakkaseen lokakuussa, jolloin Arvid von Martens, pelastusarmeijan aiempi upseeri, ja muuten Venäjä. Usko veli. Joo, tästä Antti Sainiokin puhuu aina. Joo, lisäksi hän oli tsaarin laivaston ylilääkärin poika varakkaasta perheestä, mutta hän tuli lähetiksi ja perusti ensimmäisiä koteja ja asunnottomille. Ja Klaas Anderssonin kanssa pani radioon ison jutun, että nyt tarvitaan parakkeja. Mutta kävikin ilmi, että ulkona oli 500 miestä vähintäin. Ja hätätilassa vanhasta maalivarastosta, joka sai nimen Lepakkoluola, avattiin hätämajoitustila, jonne tulikin yhtäkkiä 1000 miestä. Oho. Koska myös vankilasta tapahtui armahdus. Ai niin, se oli se 70-luvun Kekkosen 50-vuotis vai juttu? Se oli 2 päivää ennen itsenäispäivää, kun tämä avattiin. Ja porukkaan sitten, tietysti kun oli liekki viinakin vielä 97%, jota blandattiin vähän liian heikosti. Kaverit oli aika huonossa kunnossa, niin alakerras oli jopa ruumisarkun näköisiä petejä, joissa oli huonompi kuntoiset. 700 miestä alhaalla ja 200
vähän raittiimpaa ylhäällä. Siitä se alkoi. Ja silloin syntyi kyllä katkeruus maa. Ja se oli jännä. Arvin oli herrassa, mutta ei ollut ihan käytännöllinen. Joten Arska Parkkila, vanha puljukko itse, rakennusmies, hän päätti ottaa se vastuulleen suojaripiirti kautta. Ja oliko 48 tuntia, kun sauna oli valmis. Ja hän ylläpiti sitä. Mutta Arskalla on patsas Helsingissä. Joo, niin on. Ja siinä, Lapinlahden puistossa. Kyllä, ja siinä lukee, ihminen nousee roskalaatikoista, koska hän kävi dyykkaamassa kavereita noista puisista roskalaatikoista, jossa suurimmillaan nukkui 4 miestä. Kerran he olivat kuolleita, koska kansi oli jäätynyt kiinni hengityksestä. On se ollut kovaa aikaa. No tietysti sodat on kovia ja vanhat köyhyydet, mutta siis nykyyhteiskunnassa varsin kovaa. Ja etupääsasunnottomuus koski yksinäisiä, silloin naimattomia miehiä. Ja heitä asui parakeissa ja aikanaan heitä asui muuten 100 000 ihmistä tukikämpillä. Sitähän vieläkin kutsutaan, että muusikko ei ole tyttöystävä, niin se on asunnoton. Niin, mutta toisinpäin myöskin. Olette kuullut sen, kun yksi kaveri sanoi, että juu, meillä tuli avioero ja omistettiin omakotitalo ja sovittiin, että jaetaan kahtia. Olihan meillä lapsiakin, niin vaimo sai sisäpuolella ja minä ulkopuolella. No niin. Kun mä sun kuuntelen sinua ja tätä marraskuusliikkeen alkua, niin luetaan Raamatusta paikka. Luukkaan evankeliumin 10 ja mennään tänne 30. Jeesus vastasi ja sanoi, eräs mies vaelsi Jerusalemista alas Jerikoon, joutui ryövärien käsiin, jotka riisuivat hänet alasti ja löivät haavoille ja menivät pois jättäen hänet puolikuolleeksi. Niin vaelsi sattumalta eräs pappi sitä tietää, näki hänet ja meni ohitse. Samoin leiviläinen, kun hän tuli sille paikalle, näki hän, meni hän ohitse. Mutta kun eräs samarilainen, joka matkusti sitä tietä, tuli hänen kohdalle ja näki hänet, niin hän armahti häntä ja hän meni hänen luokseen, sitoi hänen haavansa, vuodatti niihin öljyä ja viiniä, pani hänet juhtansa selkään ja vei hänet majataloon ja hoiti häntä. Ja seuraavana aamuna hän otti esiin 2 denaria ja toi majatalon isänä sanoi, hoida häntä ja mitä sinulta lisää kuluu, sen minä palatessani sinulle maksan. Sitten Jeesus kysyy, kuka näistä 3 sinun mielestäsi osoitti olevansa sen lähimmäinen, joka oli joutunut ryöväreen käsiin? Hän sanoi, se joka osoitti hänelle laupeutta. Onko tämä sulle tuttu paikka? On, Arska Parkkilan kautta. Joo. Erityisesti, koska hän otti ihmiset kotiin, syötti, pesi, antoi levätä vähän aikaa. Sitten hän oli työkaulupakki ja sanoi, että nyt menet töihin ja sakkoja maksamaan. Silloin oli töitä tarjolla tietenkin asunnottominen. Hän oli esimerkki tästä. Mites vankeja? Minkä lailla sä tapasit heitä? Haitko sä vankilan portilta vai minkälaista vankityö oli silloin? Me ei tehty henkilökohtaista vankityötä niinkään, vaan me oltiin oltu vankiloissa Medicina-lehden kautta ja sitten katsottiin, että vankiluku oli Suomessa 2-kertainen verrattuna muihin maihin ja oli jopa pytty olemassa, jossa oli niin sanottuja pikkurikollisia määräämättömän ajan, jotka oli tehneet toistamiseen rikoksia, niin he istuivat siellä 80 vuotta. Ja ne oli aika karmeita Sörkässä ja muualla ja tietysti me entisiä vankeja tavattiin Esperian poliklinikalla. Ja lähdettiin siitä, että pyramidin urin ja lähdetään alhaalta käsin katsomaan yhteiskuntaa. Dostojevski on sanonut, vankilat on yhteiskunnan peili. Jos peiliä korjataan, kuva yhteiskunnassa paranee. Ja sieltä se lähti. Ja sitten perustettiin jopa erikseen vankia varten yksi järjestö lyhyesti entisten vankien kanssa. Järjestettiin kirjoituskilpailut ja ennen kaikkea vangit saivat myöskin äänioikeuden ja mielisairaat, jota yleensä ei muualla maailmassa saa. Ja kyllä he äänestivät, mutta eduskuntaakin sitten. Mistä sait suurimman vastustuksen? Ei me saatu, me oltiin niin voimakas porukka, se oli kokonainen aate. Oliko se uusi aikakauden alku? No eräällä tavoin provokaatiohan se oli, mutta Pohjoismaissa oli jo vankijärjestöjä Krim ja Krum-nimisiä. Se oli niin kuin kansainvälinen ilmiö ja kyllä ne epäkohdat huomattiin kaikkialla. K.J. Long, vankeenhoidon johtaja ja kriminologinen tutkimuslaitos ja jopa Kekkonen. Kekkonenhan näitä armahduksia teki, mutta me emme saaneet armahdusta Suomen 100-vuotisjuhlavuonna. Ei saa. Sitä vähän odotettiin.
Kekkonen, 50-vuotisella vuonna Kekkonen armahti. Kyllä, kyllä. Mutta nyt 100-vuotisella vuonna ei tullut mitään. Ei mitään, joo. No. Muistatko sen, kun he armahti? Tuli just kerroit, että no, ovet auki ja ulos. Eikö, se oli niin, että yleinen armahdus kaikilta oli yhdettiin muistakin puoli vuotta. Jotenkin näin se oli. Joo, mutta kato, kun oli sakkovankeja niin, lyhytaikaisia. Vapautui vaikka kuinka paljon. Kyllä, sanotaan, että se kovimpia kiitoksia, mitä on saanut, tuossa asuttiin Merimiehen kadulla ja aamulla pimeästä sieltä rapusta soittaa ovikelloa, kaveri, jota mä en tuntenut, ja oli pimeätä vielä, ja sanoi, tossa on Ilkka, ja löi lapinliukon mun vatsaani. Mutta vääriä päin tupessa, ja sanoi, että tää on kiitoksena, kuule, pytyssä on istuttu 7 vuotta, ja sinne ei mennä enää takaisin. Siitä, ja kadulla tuli väkeä vastaan kanssa, huusi ihan toiselta puolelta katua, että moi, pytyssä on oltu. He olivat niin kuin elämänsä voittajia. Mistä moinen rakkaus alaspainettuja kohtaan? Ei se voi suoraan sanoa, mutta mä olin aktiivi kristitty, olen seurakunta nuoris pari vuotta. Sieltä tuli ihan varmasti ja ajan henki tuotti, että poikkeavasta yksilöistä ryhdyttiin puhumaan laajalti oppineiden sosiologian ja muiden parista. Ja sitten tietysti kun liittyy puolueeseen, mutta se ei ole niin merkittävä, mutta tämä tasa-arvo on, että kaikille pitää saada sama koulutus ja perusterveydenhuolto kaikille, siis tuli sellainen. Ja sitten voin sanoa, että mä oon saanut vaimoltani ja ystäviltä. Niin, vapputaipale on silloin. Ilman heitä minä en olisi minä, ilman kollektiivia ja porukkaa. Niin, niin. Mutta näytteleekö hengellisyys sun elämässä jotain? Niin kuin sanoit, sä olit aktiivi Töölön seurakunnan nuorena siellä mukana, niin rukoilitko ja kuuntelit saarnoja, niin vaikuttiko se sun elämään? No, saarnathan ei vaikuta niin paljon, mutta rukoilitko? No, voitko myöntää sun suhteen Jeesukseen? No, jos mä oon ollut joka sunnuntai kirkossa ja seurakuntanuorissa ja vielä raamattopiireissä, niin kyllä kai se. Tämä on jäänyt vähän vähemmälle. No, nyt puhutaan suoraan mies miehelle ja no, Suomen kanssa. Henkisyys, ei spirituaalisuus, mutta henkisyys. Sanotaan, että se vaikuttaa suuresti, ja maailmassa onkin monta suurta aatetta. On suuret uskonnot, sitten on porvalliset vapausaatteet ja työväenliike, jotka ovat vapauttaneet kansat. Mutta kyllä mä nyt kirkosta on joskus sanonut, että silloin kun he lähti tukemaan rauhantyötä, että nyt on kirkko palannut lähemmäksi Jeesusta. No niin. No miltä susta kuulostaa tämmöiset, kun ihminen tulee uskoon vankilassa, elämä muuttuu? Sä oot näitä nähnyt satoja. No kyllä, ja tietysti A on vähän samantapainen, että tai osalla vaimo ja rakastuminen ja muuta, mutta jos elää niin vanhaksi, että alkaa miettimään asioita. Niin, kyllä siinä joku tärähdys tarvitaan. Mutta se jännä juttu, että kun me oltiin paneelikeskustelussa vankiloissa, niin uudet vangit oli perustuslaillisia, kovan luokan isä ja vähän niin kuin oikeanlaida. Kun 10 vuotta oli istunut, niin melkein kommunisteja heistä tuli. Aika katkeraa porukkaa, koska olot oli aika heikot. Ai se meni noin. Mutta suurin osa vangeistahan ne ei äänestä nykyään. Ja köyhästä väestöstä puolet jättää äänestämättä, joka on suuri. Siis kun äänestysprosentti on niin naurettava. Se on, mitä se on, 60? Onko, niin, että ei se mitään, 670, se mitään järkeä? No, mutta kato, joissain kerrostaloalueilla se on 30%. Niin. Tällä perusteellahan täällä herrat hallitsee. Niin kuin he äänestää tavallaan itse itseään, kun se hyvinvoiva osa äänestää heidät aina samat tuonne valoon. Joo, mutta olennaista on, että jos köyhät lähtisi liikkeelle, niin kyllä tasaveroisuus tulisi lisääntyä. Mm. He eivät yleensä organisoitu. Aikanaan proletaareiksi sanottiin normaali työväkeä, paitsi ihan ammattiduunareita. Ja suuri osa työläistä oli proletaareja. He ovat nousseet ainakin alempaan keskiluokkaan, ja se köyhen väki on työttömät, vammaiset, lukihäiriöläisiä, siellä on kaiken näköistä sakkia, 10% prosenttia, ja he ei kykene järjestäytymään. Työväestö, vanhanajan proletaatti järjestäytyy, maatalousväki järjestäytyy ja porvarit järjestäytyy. Ja nyt tämä meidän köyhiväki ei järjestäydy. Ja siellä on pelastusarmeijat ja siellä on AA-liike ja kaikki muut, jotka jeesaa. Ja lapsista pidetään huolta 18-vuotiaaksi asti. Sen jälkeen pannaan lankulle
Suomelle, että koetakaa selviytyä yksin. Mites mulla, muistan sun poliittiselta urata semmoisen kannanoton, jäi mulle oikein tuonne takaraivoon ikuisissa ajoksi, että kun en ollut itse ajatellut sitä siihen mennessä, että puhuttiin näistä työttömistä ja työttömyysluvuista Suomessa. Ja sä sanoit näin eduskunnassa, mä muistan, että oliko se kuinka monta kymmentä tuhatta voitaisiin heti poistaa työttömistä ja siirtää suoraan eläkkeelle? Joo. Se oli noin, aluksi mä ajattelin, että se oli 10 000 henkilöä. Ja käynnistettiin kampanja, joka nimi oli IT-kampanja, myöhemmin nimi Elma, eläkemahdollisuus, jota ei organisoitu valtakunnallisesti kaikkialla, vaan yksittäiset kunnat otti. Ja 25 000 pääsi eläkkeelle ja 50 000 ai olisi pääsi. Siellä oli konkreettisia vaikutuksia. 25 000 pääsi ja 50 000 olisi päässyt. Ja kovimmassa kunnassa joku Pori esimerkiksi, 70 000 ihmistä, mutta siellä on valtava työttömyys, niin 10 vuoden aikana 1000 pääsi tällä erillisselvityksellä. Joo. Ja yleensä se oli prosentti väestöstä vähintään. Ja niitä on nyt taas uudelleen tullut kovasti, kun on 10 vuotta jätetty näitä tekemättä. Ja se murheellisinta on, että kun on lähettänyt kirjeitä ja pyyntöjä asianomaiselle ministerille, että pantaisi uudelleen käyntiin tämä, niin en saa vastauksiakaan. Kato, kun mä muistin, että tämä oli vain tämmöinen heitto, mutta siellä oli konkreettisia seurauksia. Oli. Että siellä oli sitten kymmenkunta lääkäri, jotka teki ihan ammatikseen ja muuallakin oppivat tekemään. Ja kyllä mä olin kai kolmasosa kunnassa itse. Ja noin 4 Hieno kuulla. Mutta ne oli aika surullisia tapauksia. Että siellä oli kehitysvammaisia, lukihäiriöisiä, aivovammaisia. Ne oli siis yhteiskunnan pohjalla. Ja ajatellaan, sitten on 700 takueläke, mutta onneksi jollakin oli työeläkettä myöskin. Mm. Mulla on tämä pienin takueläke just pään takia. 8 tonnia. 820. Niin jotain semmoista on. Joo, just tuolla Tanskassa on paremmin oltava tässä suhteessa. No. Mä nyt pärjään, kun mulla on tuo evankelistan työ ja näin, niin mä, kyllä tässä nyt toimeen tullaan. Mm. Ja Herra pitää huolen. Kyllä. Teitkö yhteistyötä? Puhuit jo tuossa Arvin von Martensista. Entäs Veikko Hursti? Oliko näiden kanssa mitään hengellisten miesten kanssa? Veikko Hurstista mä olen elämän kerran tehnyt, kyllä. Siis hänestähän on kirja olemassa. Joo. Mutta sen oikein tarinan, jota kirjassa ei ole, niin mä otin selvää, ja se on tuolla kansallisbibliografiassa samaten kuin Arska Parkkilasta. Veikko oli aiempi show, te tunnette tarinan varmaan. Mä en tunne. Kyllä mä tiedän, hän siellä oli myös tämmöistä sirkustaiteilija. Joo, ei. Hän oli sirkuksessa töissä ja mainospiirtejä. Oli joo, ja lahjakas olikin siinä, ja kova oli juoppo, ja sitten jopa 60-luvulla sillan alla oli, ja raitistui sitten lopulta. Ja hänellä sanottiin olevan Raamattu toisessa kädessä ja leipä toisessa kädessä, jolla autto. Että hänessä oli vielä showmiehen aineksi, mutta sitkeä kaveri oli. Hänen poikansa oli sitten Mikko Hursti, ja kenen kanssa mä oon tehnyt työtä, ja hän on ollut mulle vähän oppi-isäkin sen pojan paikka sitten. Joo, se evankeliumin työ siellä Piritorilla, missä nähtiin sinun kanssa. Ja niitä tapahtumia, niin Mikko oli mun alku. Ja siinä Hurstille olisi pitänyt kanssa patsas saada, hänen poikansa yritti saada. Sitähän sanottiin jätkien lintulaudaksi sitä paikkaa, jossa hän jako ruokaa. Okei, okay. Se on lintulauta. Joo. Aina oppii uutta. Joo. Onko sä tuota starilaisia itse vai mistä päin? Joo, tuosta museokatu 40. Okei. Okay. Joo. Miltä tämä Suomen tilanne nyt näyttää? Sä oot selvitellyt 60-luvulta näitä asioita. Mikäs tänä päivänä, kun on 80 vuotta mittarissa, niin Ilkan ohje Suomen kansalle. Miten päästään eteenpäin? Päästäänkö? No ei ne mun ohjeita kuunnella toistaiseksi, mutta tuossa ehkä toistakymmentä vuotta sitten tein oikeastaan pyynnöstä köyhyyden puolittamisohjelma, jossa oli 30 täsmällistä kohtaa, mutta siitä ei juuri pantu toimeksi mitään. Asunnottomuus sentään lähes on saatu pois, mutta ei kokonaan. Mutta köyhän kansan asia, jos ajatellaan nyt, maatalous- ja talonpojat saavat ylimääräistä rahaa, armeija saa ylimääräistä rahaa, verokevennyksiä, veroja ei nosteta porvaristolle tai varakkaille. Tästä köyhä kansa kärsii. Siinä olisi kaikille puolueilla aika lujasti tehtävää. Onko nämä päättäjät vähän vieraantunut todellisuudesta?
No ei. Eikö ne halua tehdä ei sinänsä. Jos katsot aikaisempia päättäjiä, kansanedustajia, niin niillä oli niin kuin vanhanan ammattia. Maanviljelijöitä, työläisiä, oli jopa professori. Nyt profat ei vitsi edes mennä sinne. Ja oli tavattomasti kentältä nousseita. Nyt on urheilijoita ja tämmöisiä. Urheilijat on aina ollut voittohelistä ja Landström ja niin edelleen sen verran kuin nytkin. Mutta paljon on nyt oppineita somessa olevia. Ja kun mä olin viimeksi eduskunnassa, niin siellä oli eduskunnan työläiset kokoontui, niitä oli 19. Agrologi luettiin mukaan, mutta ei agronomia. 10%. Niin, ja Pietari Duumassa ei yhtä ainuuta vanhassa työläisvaltiossa, mutta ne otti kuitenkin yhden työläislääkärin ottopojaksi ja yhden työläisrehtorin. Että se oli yksi parhaita porukoita, että heillä oli selvä kosketuskenttä. Onko sulla nykyisen SDP-johtoon mitään kosketusta? Onko Sanna Marinin puhelinnumero sulla? Mulla on kosketus kaikkiin aiempiin tietenkin niin kuin sanoin, että kirjeisiin ei tahdo tulla vastauksia, niin enpä lähettele kirjeitä. Okay. Etkä tekstiviestejä? No ei, se ei ole, mä en ole somessa, nimittäin Freud kerran sanoi hyvin, että kun on hänen mukaan yliminä, eli superego, minä, ego ja aliminä, itse. Enkelit laulavat kupolissa, sudet ulvovat kellarissa ja some on se kellarissa ulvova susi. Okay. Niin minä en kosketa näihin asioihin, mutta kyllä mulla on ihan selviä täsmätavoitteita, joita yritän saada. Muun muassa yksinäisten asemaa selvittävä parlamentaarinen komitea, lisäksi köyhien miesten ja poikien asemaa selvittävä parlamentaarinen komitea. Sen tausta on jännä. 1966 Paasion hallitus, jossa oli 17 miestä, päätti asettaa tosin naisliikkeen ansiosta naisten asemaa selvittävän komitean, jossa oli 11 naista ja 3 miestä ja kaikki sihteerit oli naisia. No niin. Se on täysin historiallinen, josta naiset tuli tasa-arvoisiin neuvottelukunta ja kaikkea muuta. Ja nyt me ollaan jo 8 vuotta sitten ehdotettu, että yksinäisten asemaa selvitetään. Siellä on vanhat lesket ja yksinäiset miehet päähommana ja he ovat selvästi Suomen köyhin osa väestöstä. Ja toiseksi miehet, pojat jää tällä hetkellä kouluissa jälkeen. Tosin onhan meillä poikakoulukin ollut. Sen nimi on vaan tarkkailuluokka. Ex-criminals. Yeah.
Ex-Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Täällä jatketaan Ilkka Taipaleen kanssa 80V. Mulla tuli mieleen yksi juttu, kun puhuttiin, oliko se Martinsen? Arvin von Martens. Martens, joo, kato. Yhtymäkohta semmoinen, että Antti Sainio, mun vanhin ystävä, joka nyt sattumalta kyllä, tai ei sattumalta, vaan tieto tuli päätökseen hänellä tämän vuoden pääsiäisenä. Kuoli pois. Taivaaseen pääsi varmuudella Antti. Niin tämä 80 vuotta tuli nyt siinä muistu mieleen, kun Antti tuli 8. heinäkuuta 2007 Riihimäen vankilaan pitämään tilaisuutta. Mä oon usein tätä todistanut tuolla seurakunnassa ja muutenkin. Ja se oli hänen 80-vuotispäivä. Joo. Ja hän tuli vankilaan sinä päivänä julistamaan evankeliumia. Se oli se yksi semmoinen, mikä sisäisi mut uskon tielle alun perin. Niinkö sä luulit, että se saa rahaa siitä? Niin, kun jätkät väitti, en minä väitin. Mä kysyin kato ulkoiluiset jätkiltä, että mitäköhän tuommoinen motiivi, että mikä sitä ajaa, niin kunnit oli, joo, se saa sitä fyrkkaa. No, ei Ilkkakaan tästä mitään saa. No eihän näitä rahasta niin, tee, niin, vaan rakkaudesta. Niin, ja rakkaudesta lajiin ja pääset sanaleviä ja hyvä uutinen. Mm. Joo, mutta kyllä ei, aiemmin mulla oli kiiskulaus, että älä luota yli 30-vuotiaisiin. Yli 30 vuotta ei. Ensimmäinen valilause, kun mä eduskuntaan pyrin. Nyt on 80 täynnä, mutta vakavasti ottaen, niin vankiloissa marraskuun liikkeelle kävi siellä, mutta meillä oli Reijo Loikkanen, elikautisvanki, Klinu. Mm. Niin hänhän teki tavattoman hienoa työtä sekä Pietarissa että Murmanskissa. Me tunnettiin hänet hyvin ja hän oli Mannerheimin jälkeen tunnetuin henkilö Suomesta 90-luvun alussa Pietarissa. Se on aika kova saavutus. Hänellä oli kaikki portit auki, samaten meillä, kun me oltiin järjestetty kaikkien Itämeren vankilajohtajien kokous. Ajatelkaa, 90% vankilajohtajista sieltä idästä ei koskaan ulkomailla. Ja sen jälkeen meillä oli ovet auki ja oli täysin helppo kulkea ja ruvettiin jeesaamaan myös vankiloita. Joo. Klinohan teki Venäjällä tosi loistavaa työtä. Kyllä, joo. Sinne vietiin vaatteita ja kaikenlaista. Joo. Myös Raamattua ja Jumalan sanaa. Joo. Mä tunsin Klinun. Joo, joo. Ja hän oli oikein hieno ihminen. Joo. Ja mä oon lukenut rundikirjan. Kuka sen nyt toimittikaan taas? Markku Vuorinen kirja. Joo. Tämä rundin nimeltä. Runni, niin, se oli Klinun nimeltä se Klinun kirjalla. Klinun. Joo, mutta se oli Ollin Karhin. Niin Kahri vai Karhi? Kahri, joo. No, kun te puhutte vankiloista, niin yksi keskeinen homma, että meillä on noin vähän yli 3000 vankia, se on 500 nyt maahanmuuttajia kylläkin, mutta pelkällä kunnon sosiaalipolitiikalla me voitaisiin pudottaa 1000 vangilla. Kun hoidettaisiin jälkihuolto kuntoon ja vangille kunnon palkkakin, jos sun eläke, jolla sä elät, on 800 tai 850 kuussa, onhan se täysin siivotonta. Ei sillä oikein pärjää. No ei, että on monta toimenpidettä, jolla voitaisiin hoitaa vankiloiden asiaa, mutta tällä hetkellä enemmän puhutaan rangaistusten koventamisesta. Joo, kato Silkka, kun mä kävin kovan tuomion elinkautisen suorit ja muuta, ja sitten ihan aiheesta en valita yhtään. Mutta se jälkihuolto, kun mä pääsin sitten kuntoutukseen ja koevapauteen, niin kun siellä piirrettiin käyrää fläppitaululle, että millä rahalla pitää tulla toimeen koevapaudessa. Niin joutuu miettimään, että kun kävelet kaupungilla, kun normaalisti ihmiset käy kahvilla vaikka jossain ostoskysyllä, ei voi mennä. Koevapausvanki, kun se raha, minkä sä saat Kelalta, jos sä käyt joka päivä vaikka juomassa kupin kahvia, niin ei riitä. Et se on vaan kotiin mentävä sitä kevaliaa tai jotain keittämään. Et ei voi edes silloin tällöin käydä. Et ei riitä niin kuin normaali elämiseen, ne rahat ei riitä. No sä sanoit sellaisen luvun kuin 1000 vankia. Joo. Niin miltä puolelta semmoiset niin kuin sosiaalitapaukset varmasti tarvitsisi apua? Siis järjestäytynyt rikollisuus on ihan pieni osuus vaan näistä. Joo, ja myöskin heidän tuomionsa on kohtuuttoman pitkiä, koska ne on tällaisia pikkutekijöitä osa heistä. Niin ne ei kuulu vankilaan, vaan ne koitus ihan muualla. Mutta tämä yhteiskunta ei nyt pidä, sama kuin mielisairaista, ei pidetä siltä osin huolta, että Suomi on hyväksynyt YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksien sopimuksen.
Sitä sovelletaan ruumillisesti vammaisiin ja myöskin kehitysvammaisiin, mutta ei esimerkiksi skitsofreniaa sairastaviin, joista 20% on vaikeavammaisia. Ja YK vaatii, että sovellettaisiin. Ja se tarkoittaa, että ihmisillä olisi samanlaiset oltavat kuin samanikäisillä. Oma kämppä eikä yhteismajoitusta. Siellä on 6000 ihmistä, kun asuu näissä yksityishoitokodeissa. Ei ole omaa kämppää, ei ole keittomahdollisuutta itsellä ja niin edelleen. Ja YK-sopimus vaatii, mutta ei sitä saatu edes oikeusasiamiehen avulla kuntoon. No on aika rajuja mestoja. Mäkin olen Niuassa järjestettynä ja tuolla pahoispaikka, kun mulla on kahden suuntainen maanen muoto. Joo. Ja meillähän oli sitten, mä yritin saada Niivan ainakin helsinkiläiset Kellokoskelle ja sinne saatiin aika paljon porukkaa. Se on hienoa porukkaa. Siis minä tunnen heistä tietysti aika tavalla. Oliko sinä siellä Kellokoskella kauan duunissa? No, mä olin lähes 10 vuotta. Mikä sun virka-asema siellä oli? Mä olin ylilääkäri. Vastaava ylilääkäri. Eli kaikki tuli sitten sun kautta kysyä lopulta, että Tiukka, mitä tehdään? No siinä kadulla tuli. Kadulla vastaan. Siinä pihalla. Joo, että kyllä me hyvin tultiin toimeen ja se oli loistava sairaala. Mitäs se nyt meni kuulijoille tiedostaminen keventävä, kun M1 on se tarkkailulähete, joo. M2 on sitten... M3:lla pannaan pakko. Joo, mutta mikä se M2 oli sitten joku? Vähän kuule, nyt on niin vanhoja juttuja. Mutta M1 oli tarkkailu, M3 oli se pakkohoitopäätös. Joo. Joo. Meidän kaverita ja Pemari M3:lla niin tietää, mitä tarkoittaa. Selvä. Se on pakkohoito. Joo, niin, mutta se voi olla myös vapauttava. Niin. Joo. Kyllä. Kyllä. Niin, minkälaisia, kerro joku tapaus sieltä, kun sä hoidit näitä potilaita, niin minkälainen on jäänyt mieleen sieltä, sun uralta? No, joku henkilö tai joku asia? No tietysti asia. Hirveän moni. Ja mikä tämä oli tämä kuuluisa, tämä nainen, joka nyt kuoli tuossa? Eikö prinsessa? Prinsessa, niin. Hänelle tehtiin muistomerkki ja elokuvahan on... Tunsit hänen? Joo. Ei, hän oli... Nikkilässä? Joo, eikö hän oli Kellokoskelle, mä olin yhden kesän, mutta en tavannut, hänet siirtiin Nikkilään. Joo. Ja siirtovaiheessa hän sanoi hoitajille, jotka vähän itki, että älkää itkekö, on aika siirtyä kesäpalatsistani talvipalatsiin. Okei. Okay. Se oli kova. Mutta jos ajatellaan niin kuin ihan yhteiskuntapolitiikka, mä oon yrittänyt saada ympärivuorokautisesti valvottuja asuntoja, kunnon asuntoja mielensairaille. Ja tein yhden vuoden selvitystäkin siitä, me 500 niitä saatiin, mutta mielensairaalassa oli ihan tarpeettomasti väkeä. Otetaan yksi henkilö, joka päästyään vapaaksi, niin ryyppäsi pikkasen ja 12 isoa näyteikkunaa sileeksi. Mm. Ei aina, mutta silloin tällöin. Me jouduttiin pitämään häntä mielisairaalassa. Joku, joka oli niin kuin tehnyt häpeä rikoksia, hänellä oli vähän toisen näköinen tukka kuin muilla, ei voitu panna pieneen kuntaan hoitoon laisinkaan. Joku teki tuhopolttoja kännipäissään, mutta jos olisi valvonnassa, olisi ihan hyvin pärjännyt ympärivuorokautisessa valvotussa asunnossa. Että näitä oli hyvin paljon, täysin tarpeettomasti. Oli sitten kovaluokan kaveri, joka oli vaikeasti sairas, joskus jätti lääkkeitä pois, mutta melkein joka yö herättyään sanoi, että viime yön aivan hiessä raivasin 100 hehtaaria peltoa ja 30 saunaa rakensin. Häntä ei voitu panna avohoitoon mihin tahansa, mutta jos Kellokosken sairaalan yksi talo olisi rakennettu palveluasunnoiksi 30 normaalikämppää heille, me oltaisiin sivusilmällä katsottu. Heitä. Ja he olisivat saaneet kunnon oltavat. Kumpi olisi ollut kovempi kustannus yhteiskunnalle? Kuule, toi ympärivuorokautinen on kolmasosa hoitohinnasta. No niin. Ja tällä hetkellä Aurorassa on vielä 70 koko ajan sellaiset, jotka... No niin, eli se on kalliimpaa nyt tärkeänä. Joo, no samahan oli. Kato, kun Kakola oli, niin kyllä mä ehdotin, että sinne Kakolan mäelle olisi tehty yksiöitä jonkin verran vapautuneille, niin olisi tutussa ympäristössä selviytyneet paremmin. Niin. Mutta eihän ne tuolla yksiössä yksin selviä. Niin. Mennään tuonne Ristikkokadulle, vaikka sörkkää kaveri pääsee. Siellä on pienet säästöt. Taskus, muovi, kassi, se on jotain jäänne, mitä nyt on jäänyt. Niin miten tässä on, että tätä ongelmaa ei saa, että kaveri on siinä ja kassissa ja ainoa siinä edes on sitten Viritoria, Alkot ja kaverit. Ali, saanko mä alustaa vähän tätä? Joo. Kato, mulla on kokemusta. 12. joulukuuta 89. Mä vapauduin Lusun miljoonaliikan jäljiltä. Sörkästä. Mä olin ollut vähän 2 vuotta kiinni. Mulla oli college-housut, college-paita, salihousut, muovikassi, missä oli jotain sukkia. Ei mitään. 1300 markkaa pakkosäästöjä. Ei kämppää, ei mitään. Mä ajauduin rikollisuuteen väkisinkin. Ei mulla ollut vaihtoehtoja.
Aikanaan kriminaalihuolto oli vielä vahvempi, ja sitten se lakkautettiin, sillä oli omat asunnot, sillä oli kaikkea muuta, ja ne lakkautettiin. Mm. Asunnot pantiin kunnille. Nyt meillä on jonkin verran lisää. Esimerkiksi Y-säätiö, joka perustettiin yksin asuvien asuntoja järkkään, sillä on 17 000 kämppää tällä hetkellä. Et on olemassa sellaisia, jotka helpottaa, mutta ei ratkaise asiaa. Mikä se olisi se ratkaisu? No kämppähän pitäisi saada välittömästi. Niin. Ja työpaikka. Työtoimintaa. Kaikki niin. Ei pärjää kyllä töissäkään. Ja niin. Vankilatyökin on vähentynyt aika tavalla. Niin, ja siitä saa, mä muistan, suljetuslaitoksissa paljon saa. 20 senttiä. Euro 5 senttiä tunti avolaitoksessa. Joka on täysin siivotonta, mutta avolaitoksessa saa. Ei saa enää sielläkään. Muuttu 18. Aha. Kaikilla on sama palkka nykyään. Niin, mutta ne kuitenkin saa palkkaa. Joo, saa, joo. Ne saa avolaitoksessa. No. Että vankiloissa ilman muuta pitäisi olla ja sitten kunnon duunia. Ja sikäli kun helvetienkelit siellä istuu, niin moottori pyörii autoja korjattavaksi vaan. Ja opettaa nuorempaa väkeä. Joo, kyllä. Äänimieskin saisi harkkaa se huoltoon. Niin, kyllä. Mutta kun tässä oli tämmöinen, Riihimäellähän oli tämmöinen autokorjaamo. Joo. Mutta sitten kun sinne jotain pommia yritettiin, kun jonkun rakennettavan auton mukana tuoda, niin sitten sekin vissiin loppui siihen. Mutta oli tuossa Keravan vankilassa, oli Abibou Diarra, malilainen lääkäri, oli Kellokoskella, ja sillä oli pieni rättisitikka tai joku siellä pieni auto, ja valtavasti tuulessa se kaatui just siinä vankilan vieressä. Joo. Niin se soitti vankilla, tulkaa hakea, korjatkaa ja pitäkää itsellään myykää. Okei. Okay. Laupeudun työtähän sekin. Kyllä, joo. Kyllä, on se kaikenlaista. Kyllä. No sä oot itse käynyt vankiloissa sit paljon muuten. Ihan lääkärinä vai? Oletko ollutkin vankilalääkärinä? Olen siviilipalveluksessa. Mä olin Hämeenlinnan naisvankilassa ja miesvankilassa kerran viikossa vuoden ajan. Ja mä oon kirjoittanut siitä pienen muistienhankin, mutta muuten en ollut töissä. Pyrin 3 kertaa vankeuden ylilääkäriksi. Joo. Ja se oli aika hauska. Ekalla kertaa sanottiin, että Klas Anderssonia pyydettiin minua hakemaan. Klas ei halunnut, mua ei valittu. Sitten asianomainen, joka valittiin, jäi pois, niin sitten taas hain pirutta uudelleen. No sekin lähti. Ja sitten 3. kerran, kun tuli, niin taisin hakea. Mutta sitten mä piruttaan hain vankeinhoidon ylijohtajan virkaan, mutta siinä pitää olla juristi. Niin. Okei. Ei turisti, vaan juristi. Mulla ei ollut vielä juristin titteliä, mutta, kyllä mä on, mutta sikäli kun vaimoni kanssa kierrämme maailmaa, niin pyrimme yleensä jokaisessa maassa käymään vankiloissa ja mielisairaaloissa, koska ne ovat myös vankiloissa ulkomailla tärkeitä, että vangit näkee, että sinne pääsee muita. Siis he ovat todella tyytyväisiä tähän ja näkee myös olosuhteita, että on aika kovan luokan vankiloitakin. No ehkä kovin tietysti ollut se, kun me oltiin 93 Madridissa sellaisessa vankilassa, joka Frankon ajalta oli siinä ampumahaukut sisäänpäin. Joo. Ei ulospäin. Ai se meni niin päin. Joo, ja siellä on niin sanottuja baskiterroristeja, ja kaikki oli mun näköisiä. Ja professorin näköisiä edelleen. Okay. Siinä ne keitti ruokia, me juteltiin oikein pitkään heidän kanssaan, mutta vastaavasti kuolemantuomittujen selleissä onneksi Amnesty vapautti heidät. Että, ja tämä yhteistoiminta meillä oli lähinnä kriminaalihuollon koulutuskeskuksen kanssa oltiin Eestissä aika paljon ja jopa käytiin siellä Eestin itsenäisyysäänestyksen aikana Rummon vankilassa, mutta siellä ei saanut kuin tutkintavangit äänestää. Mitä sä oot mieltä siitä, että mäkin olen 3 murhasta ollut sinun elinkautisen, niin pitäisikö olla semmoinen järjestelmä Suomessakin, ettei vapautuisi ikinä? Ei missään tapauksessa. Niin, ei munkaan mielestä. Se on ihan siivotonta. Niin. Ja aikanaan, kun tietysti nyt tappoja oli 530-luvulla suuruusluokka, että oli levoton maa. Sitten se oli pitkään 160. Nyt se on alle 100, ehkä 80, mutta siitä huolimatta koko ajan Ilta-Sanomme kaikissa lehdissä lukee, että taas on tällaista. Lisääntynyt. Ja asiallisesti se on vähentynyt jyrkästi. Ja nyt on vaadittu lisää tuomioita. 60-luvulla sosiologit sanoo, eli peräti vankeuden johtaja, että vapaalle jalalle päästetty 10 vuotta istunut murhamies on yhtä vaarallinen kuin käytetty Fiat liikenteessä. Ja kerran oli, kato, päästettiin 27 vankia, siis elikautista, sai armahduksen, niin
toki teki, joista toinen on tämä 7 surmanlaukasta. Joo. Että ei enempää. Pitäisikö niiden 25 istua vankilassa koko elämänsä? Jos ollaan raakoja vangeille, niin rekyylinä tulee vastaan. Joo, siviiliyhteiskunnassa kato, levottomuutta. Kato, joo, tämä, kun hoitoa pitäisi olla. Mun asenaja sanoi, että tuomitseminen on tahtolaji, että eihän rikollisuus ole koventunut, vaan tuomitseminen on koventunut. Kun silloin vielä 80-luvulla, kun mä aloittelin lusimisia, niin elinkautisvankia oli joku 20-30. Nyt niitä on yli 200. Joo. Joku on muuttunut. Ei rikollisuus ole mihinkään muuttunut, vaan tuomitsemiskäytäntö on. Herkemmin saadaan elinkautinen koko ajan. Ja lisäksi huumetuomioista ihan älyttömiä rangaistuksia. Niin. Tupakka on muuten muodollisesti vaarallisempaa. Se tappaa 10% Suomen kansasta käytännössä. Hei, mennään hengelliseen vankilatyöhön. Vankilapastorit vierailu. No se on ollut kovinta porukkaa. Silloin kun me 90-luvun alussa erityisesti tehtiin Venäjälle ja Viroon ja muuallekin yhteistyötä, niin Pekka Viirehän oli vankilapastorien ikään kuin vetäjä. Mä sain erittäin hyvän kuvan. Ja vankilapastorit, sosiaalityöntekijät ja sairaanhoitajat, osa lääkäreistä on ne, jotka saa eräällä tavoin lähimmän kontakti myös joskus. Joo, ja kyllä on kova luokan ja hienoja varkeita. Oletko sitä mieltä, että vankilapastorit pitää säilyttää? Pitääkö vankilapapit säilyttää vankiloissa? Minun mielestä kyllä. Tämä on ollut tämmöinen vähän poliittinen kysymys. Joo, totta kai. Että virat säilytetään. No minun mielestä. Ne kuuntelee siellä nyt. Joo. Nyt meni pisteet sinne. No, hei, se saat 80-vuotias Ilkka Taipalista pisteet. Ja multa ja Latelta. No mullakin oli, kun mä tulin Kakolasta. Lensin Kakolasta Riksun punkkeri, niin vankilan pappi tuli, oli eka, joka tuli mun selliin juttelemaan. Hänkin oli Lauri nimeltä. Te tiedätte, että terveisiä Lauri Vilnerille. Joo, oli. Ei halua julkisuutta nimen kautta. Okei. Okay. No. Ja se poistetaan. Mutta käytännössä sellaista vankia ei ole, nimisen kirjan kirjoitti. Janhunen. Ei nimiä. Ja se on kova kirja, jossa hän on muuntanut sellinsä vapautensa tyyssijaksi ja ollut vapaudessa. Ja hänen sellinsä ei päässyt kuin kaksi ihmistä. Toinen oli vankeinhoidon koulutuskeskuksen johtaja Myllyllä ja toinen oli yksi lähetti-ihminen. Mm. Ja me eräällä tavoin ystävystyimme tai lähestyimme toisiamme ja tunsi hänet varsin hyvin. Ei hän laisinkaan pelottava ollut, mutta sen verran se auttoi joskus, kun oli. Otetaan karkea esimerkki. Kerran yöllä olin tuossa Riihimäellä tai jossain kapakakan vessassa ja tulee toinen kaveri ja sanoi, että kuule, mä just pääsin Riksusta istumasta, että minoileksä mulle? Mä sanoin, että ai, istuiko sen mun kaverin naapuri sellissä ja mainitsin nimen. Kuule, sillä tuli melkein vetelät housuun. Siinä ei ollut kuule. Se, ja 2-3 kertaa on tapahtunut tämä. Että kyllä sillä sellainen maine ja on. Ja hieno mies nykyään, sanoisin näinpä. Kova luokakaveri. Kyllä. Nyt saat Ilkka Taipalle lähettää terveisiä Suomen vankiloihin, tätä kuunnella. Nyt jotain, sinne lohtua tai jotain. Mistä kannata salottaa? Mä oon tietyllä tavalla surullinen, että en ole tehnyt enempää töitä sen eteen. Yritimme perustaa marraskuuliikkeen 50-vuotispäivänä Prison Reform International, kansainvälisen vankilareformijärjestön, jolla ne on Englannissa. Jotta olisi saatu taas uudelleen sellainen kova paine vankiloiden uudistamisessa vankiluvun alentamiseksi, mutta emme onnistuneet siinä. Mutta yksi iskulause, jota aina toisteli 90-luvulla, maailman vangit, liittykää yhteen, maailman vankilat, liittykää yhteen. Ja sitten koettakaa ne äänestää jotakin kaveria. Okay. Niin. Äänestäkää. Siis mun mielestä on turha vinkua, jos ei äänestä. Joo, kyllä. Kiitos Ilkka Taipalle tästä haastattelusta. Ei tarvinnut kiskoa sanoja suusta. Ei. No ei teiltäkään kyllä. Ei. Ja tämä ohjelma loppuu. Tietysti kun tämä on hengellinen ohjelma, niin me annetaan ihmisille aina mahdollisuus tulla uskoa. Joo. Se on hyvin yksinkertaista. Ei tarvitse mennä mihinkään. Se voi antaa auton ratissa, kun kuuntelee siellä. Mm. Kiitos.
Jumalalle tästä ohjelmasta. Ja nyt sinä, joka kuuntelit tämän ohjelman, niin jos rukoilet mun perässä tämän rukouksen, niin saat tulla syntyä uudesti ylhäältä. Se on Jumalan teko. Jeesus, tahdon luovuttaa elämäni sinulle ja pyydän kaikkia syntejäni anteeksi. Muuta minun elämäni, synnytä minut uudesti ylhäältä ja puhdista pyhällä verelläsi. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän mun perässä, Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Ja saat kokea rauhan, iloa ja rakkauden. Ja jos olet siellä vankilassa, niin sinunkin elämästä tulee muuttumaan. Onko Latella ja Ilkalla vielä vähän loppuun jotain? Jaa. Mä itse toivon jotain suurta aikakautta, joka ottaa nämä asiat esille myöskin. Et meillä on ollut kolme suurta aikakautta. Ne on renesanssi, valistus ja 60-luku. Ja se, joka on tuleva. Ja että nämä pohjimmalla olevat ihmiset jälleen otettaisiin keskipisteeseen niin puolueissa kuin kansalaisjärjestöissä ja muuallakin. Mulla olisi yksi vielä kysymys nykyaikaan liittyvä. Mitä mieltä saat näistä käyttöhuoneista, kun on puhuttu? No, me en ole niitä vastaan ja täytyy katsoa kokemuksia. Oikeastaan nehän tuli Kati Juva ehdotti lääkäri ja itse pidän sitä verraten hyvänä asiana. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.